mutta ei onnistu, ei onnistu. Joensuun kiekkopojat tulemaan tässä yhtään lähemmäksi, joten Rovaniemellä juhlitaan keväällä 2023 bronssimitaleja. Halli, se nousee seisomaan. Se nousee tuulettamaan. Roki juhlii jäällä. Vielä pieniä välien selvittelyjä saadaan päätössummerin jälkeen, mutta jälleen päättyy Rokin kausi bronssisin reunuksin. Samoin päättyy Maso Lehtosen aikakausi Rokin peräsimessä bronssisiin reunuksiin. Loppulukema tänään 4-2. Valtteri Lindroos aloitti maalin teon ensimmäisessä erässä. Sen jälkeen Nick Stumanos tuplasi johdon 2-0. Miika Tiihonen 3-0. Sen jälkeen Aatu Luusuoniemi ja Leivi Karjalainen loivat uskoa kiekkopojille. Se ei kuitenkaan auttanut. Lauri Heino iski loppulukemat 4-2. Ja tässä vielä yleisö pääsee buuaamaan, kun Artur Gatjatov ohjataan suihkun puolelle. Edenään jälkimaininkien myötä. Kiekkokausi, se on Rovaniemellä nyt takana, samoin joensuulaisten osalta. Loppulukemat seisovat siinä ruudussa hetken aikaa. Bronssimitalit tänään 4-2 lukemin. Toinen peräkkäinen bronssi. Seuraavaksi, hyvä yleisö, Messisten bronssimitalit tulee jakamaan Suomen Jääkiekkoliiton liittovaltuuston jäsen Hannu Herva. Hannu Herva Suomen Jääkiekkoliiton liittovaltuustosta saapuu seuraavaksi jakamaan nämä bronssiset mitalit. Jere Matias Alanen. Jere Matias Alanen, ensimmäinen mies, joka mitalin kaulaan saa. Sen jälkeen Tomi Alanko. Hän ei tänään kokoonpanossa ollut, mutta hieno debyyttikausi nuorelle miehelle, joka sorvasi jatkosopimuksen jo hyvissä ajoin syyskaudella. Lauri Heino. Grönblom seuraavana pokkaamaan mitalia kaulaansa. Lauri Heino. Jaani Holopainen. Siinä meni välissä myöskin Antti Erkinjontti, joka ei ainakaan omalla vuorollaansa bronssia käynyt kaulaan hakemassa. Erkinjontti siis loukkaantui välieräotteluissa Imatralla. Eetu Hyypiä, debyyttikausi. Nostettiin kesken kauden A-junioreista mukaan. Näissä kuvissa Tommi Järvitalo, joka loukkaantui pahasti. Niin ikään välierien tiimellyksessä Ketterää vastaan. Elias Kaarela, Kettilänä palloseuran kasvatti. Hänkin tänään kokoonpanon ulkopuolella. Aleksi Kenttämaa, litornialaispuolustaja, pokkaa bronssimitalin kaulaansa ennen Satu Kivistä. Kausi se oli enemmän ja vähemmän rikkonainen. Valtteri Lindroos, tämän bronssiottelun avausmaalin tekijä. Hänestä kenää kuullaan varmasti vielä tulevina kausina lisää. Jaakko Manninen. Nousujohteinen kausi hänelläkin Roki-paidassa. Aapo Siivonen, KK-laina. Sekä Anton Sikorski tulevat siellä jonon hännillä. Ja siinä Arttu Rämö. Ensimmäinen kausi Rovaniemellä ja mitaliputki se Rämöllä jatkuu. Joshua Tetlow, ensimmäinen kausi Mestis-tasolla. Miika Tiihonen, hän
Ahonenellekin pronssia kaulaan ja toista kautta perätysten. Paavo Tyni, viime kauden mestiksen paras puolustaja, ottaa mitalin tänä keväänä. Sami Suni ilman muuta tämän pudotuspeli keväänä onnistujia arkkitehtäjä Rokin joukkueesta. Sukuinen Kaima Valtteri Suni siinä myöskin loistava kausi alla. Mikstu Manos, latvialaispuolustaja. Oli loistava runkosarjassa, erityisesti kevättä kohden, ja siellä nähdään myöskin Antti Erkijuntia, joka ei ensimmäisenä omalla vuorollaan sitä mitalia käy hakemassa, mutta käy varmasti sitten jälkijoukoissa. Ja tässä, hyvät naiset ja herrat, Maso Lehtonen. 4 mestaruutta Ketterässä, 2 pronssia Rovaniemellä. Tähän päätyy Mestiksen Midaksen aikakausi toistaiseksi tällä sarjatasolla. Huhut vievät liiga joukkueen peräsimeenä. Urheilutoimenjohtaja Jani Mikkola kättelee siinä toimitusjohtaja Janne Hyväristä. Maso Lehtosen jälkeen Samu Hulkko, apuvalmentaja, ja Mikko Sirento-Manninen. Lehtonen kättelee ja kiittää rehdistä vastuksesta Joensuun kiekkopoikia samaan aikaan, kun vielä viimeiset mitalit valmennusjohdolle ja taustajoukoille kaulaan pujotetaan. Antti Erkinjunti teki paluun 16 vuoden tauon jälkeen kasvattajaseuraansa. Kausi oli rikkonainen, mutta niinä hetkinä, kun Erkinjunti kunnossa oli, niin hän oli tärkeä palanen, tärkeä osa joukkuetta. Omiensa joukossa on Maso Lehtonen. Taustalla maalivahti Cody Porter sekä Aapo Siivonen. Viimeisenä miehenä mitalin kaulaan saa joukkueen fysioterapeutti Juha Ervasti. Näin on mitalit jaettu ja hetken kuluttua juhlat pääsevät alkamaan. Lappi-areenalla edelleen yleisö on jäänyt tätä seremoniaa seuraamaan. Sillä ei ole kotiin kiire. Maso Lehtonen tunnelmoi tätä varmasti paljon. Liikkuu ajatuksia päässä, se on selvä. Samaan aikaan kuvan ulkopuolella Joensuun kiekkopojat poistuu jäältä. Antaa tilaa tämän illan sankareille. Mestiksen pronssimitalisteille vuosimallia 2023.